tässä taas pientä projektia pukkais. Nämä pitää saada paikalleen ja öljyt sisälle. Ja taas päästään vähän auton alle. Viimeis oli vaihelaatikko ja totesin sen jälkeen, että eipä toina enää viedä muille huolotettavaksi että tehdäänpä itse ne, mitä pystytään. Ja siitäpä hommiin vaan. No niin, tämähän on vielä niin sanotusti ajolämpöinen. Ja mitähän kiinnostaa nyt, niin täällä on tuolla takana niin on öljysuodatin ja täältä sisältä löytyy moottori-ilmansuodatin ja täältä löytyy sitten raitisilmansuodatin täältä. Tämä on yllättävän mukavasti saavutettavissa tässä autossa. Mutta meillä ei ole pumppua, joten meidän pitää mennä auton alle ja aukaista pohjaruoppu. Jopa käyn ensin katsoa, että minkä kokoista mutteria sinne tarvitaan. Tuolta moottorin kannattimen alta saa hyvin. Vähän tilaa sinne. No niin, alustava skouttauksen perusteella väittäisi, että se ei ole tuon kokoinen, eikä tuo, eikä nuo muutkaan, vaan se on 13. Joten otetaanpa pieni jakkovarsi ja pieni räikkä ja sitten otetaan 13 avaimelta. Sitten tässä vaiheessa me otetaan hanskat. Koska me tullaan tekemään sotkua. Niin paljon helpompi laittaa hanskat käteen syksyllä kuin kesällä. Kun kesällä on käyty aina hikisenä, niin joo, mitäs muuta me tarvitaan? Me tarvitaan kippu, johon ottaa se öljy vastaan. Joo. Siinä on meillä nyt lamppu. Sitten saadaan teille vielä jonkinlainen näköala tänne. Ei varmaan teitä haittaisi. Elikkäs A-mersussa. Öljyroppa on täällä melkein puolessa välissä takana. No ei nyt ihan puolessa välissä, mutta kolmasosa etuovesta taaksepäin tuossa on. Klassinen. No nythän se pyörii. Ei me räikkää tarvita.
kuumaa. Tämä oli pitkä tämä proppu tässä. No, se näyttää ihan kivalta. Siinä ei mitään ihmeellistä. Se on 5 litraa, niin otin tähän toisen astian, koska tää tulee täyttyä ihan kovaa vauhtia. Muistaakseni näihin ehkä mahtuu 5 litraa. Kohta se nähdään. Joka tapauksessa niin sitä on hankala käsitellä, kun se on hirveän täys. Niin otetaan nyt joka tapauksessa osataan. Näin. Siinähän se saa valoa. Mikään vaikka samassa korkin, että tulee vähän paremmin. A few moments later. Te alatte olla täällä valmiita. Katsotaanpa ihan siinä. Joo, prikka tippu öljyn joukkoon. Se ei ole vakava. Voimme siirtyä öljyn suorittimen kimppuun. Ja joo. Sehän me löydetään. Täältä syvyydestä. Täällä on. Kosteutta on tiivistynyt myös. Syksykelit on. Ei ole vaahtoa, niin kuin unet aina pelkkä. Tuolla se on, ja jos mä laitan valoon, niin tekis sen näette. Noin. Elikäs, sinne tarvitaan nyt sitten vähän isommata. Se on 27. Mä sanoisin, että se on just eikä melkein. Puhas hanska käteen. Voi liata taas uusi hanska. No niin, nyt se on auki kokonaan. Duida, duida, sieltä. Koko puoli päältä pois. Ja lähtihän se tiivistää toi öljyn suoratinkin sieltä. Katsotaan, miltä täällä näyttää. Joo, sinne me ei kosketa sen enempää. Sen verran tarkistin jo, että meidän uusi kuparitiiviste on oikein kokonaan. Se on tässä vaiheessa hyvä vilkasta. Ei pääse yllättää sitten, kun alkaa. Mutta takaisin aloitu aika.
Tämmönen on pikkumersun öljysuolatia. Siellä on uudet tiivisteet ja uusi suoratin. Jos mä ihan väärin muistan, niin tuolle pikkutiivisteelle ei ollut mitään paikkaa tässä pelissä, mutta tuolle isolle on ja se on tässä näin. Katsotaanpa, eihän täällä ole. Vai onko sillä jopa paikka, mutta eihän tämä tiivisty tuohon. Se menee vaan. Vähän sano. Voisiko se olla tuossa välissä? Ei se tuohon mene. Niin mä muistelin viime kerralla, kun mä tätä vaihtelin, että päädyin muistaakseni samaan tulokseen, että tää on jossakin toisessa mallissa käytössä tää suodatin sitten. Koska tässä ei ole mitään tiivistepintaa, johon se asetus ja tiivistys. Me laitetaan se tuonne ja liataan tämä uusi tiiviste, eli laitetaan siihen vähän öljyä. Ja sitten tärkeää, että se tulee tuohon oikeaan uraan, että ei tuosta pitemmällä. Miten se kuivan näköisessä, aika puhtaa. Tämän olisi tietysti voinut tehdä ennen kuin pistää uuden suodattimen tuonne. Tämähän menisi muuten tuohon uraan tämä tiiviste. Sattokaa. Onko siinä oikeasti ajateltu näin, että siinä olisi tiiviste, että tämä työkalu tarttuu tuohon? Ohoi, kattokaa. Noin. Se on helppo laskea tämä aulon. Ja se puuttui siitä. Sitä ei ollut siinä. En ole pois sitä itse ottanut, että joku muu oli syytää. Eli me saadaan tämä laskea tästä ihan pikkukätöisin suoraan tänne oikeaan paikkaan. Eli kun näkisi jotain, te olette vähän tiedä. Niin. Muuten ihan hyvä, mutta tuon tangon kanssa ei mahdu tuonne oikeaan asentoon. Se on lähinnä hyödyllistä pois ottaessa. Noin. Pyritellään käsin voi varalla, niin
tunnetaan, että se on hyvin siellä. Voitais vielä vilkaista ihan peililläkin, että mitä se näyttää. Eihän se ole vielä lähelläkään, että se olisi edes alkuun mennyt jengoilla, niin joten me otetaanpa taaksepäin. Nyt. Muoviosia, niin niitä ei viitti vääntää sitten väkisin. Joo, eihän tietysti mitään muitakaan. Hyvin meni pohjaan asti, joo. Tätä ei oikein muuten kuin peilin kanssa pysty tarkistamaan täältä. Joo, hyvältä näyttää. Noin. Sitten. Semmoinen kutina, että me voitaisiin vähän laskea tätä autoa, että se on suorassa, että sikäli kun tuolla on öljyä vielä tulollaan tällä vasemmalla puolella, niin se pääsee tuonne oikealle puolelle perille asti. Annetaanpa sen siellä valua. Te sitten muistutatte, että me laitan ropun paikalle ajoissa. Tuosta torksilla. Iso. Just sopii. Eka kerralla kun vaihtoi tätä, niin oli vähän semmoinen epäily, että onko se täällä? Onko täällä sulakkeet? Onko täällä reiät? Mitä täältä löytyy, kun piuhaa tulee tähän vaikka kuinka? Ja... Mutta siellä se on. Noin. Suht hyvä kuntona, etten sanoisi. Ei olisi kyllä oikeasti tarvinnut vaihtaa. Mutta meillä on nyt tässä uusi. Mä ei hyvin hirveästi maksa. Mennään nyt huolto-ohjelman mukaisesti. No. Ja sehän oli niin kuin näin. Katsotaan, että se on pohjassa. Joo, tämä pitää vähän painella, että se asettuu. Jääkö se noin kauas? Jää se. Tiukkaan lukkiin. Niin no joo, tämähän se lukitsee varsinaisesti. Tuo painaa tuo. Noin. Huomaatte, että syksy on tullut. Keltaisia lehtiä on autossakin joka paikka kohta täällä.
No niin, sitten täältä. Tämähän oli muistaakseni hauska tämä reuna tässä. Mitenkäs se näyttää? Noin. Ja siellä on suoratin taas. Yksi kappale. Tuulta ja... No nouse pois nyt. Noin. Sehän on ollut vähän vytyssä. Ei hyvä, sieltähän on tullut paskat läpi. Se on ollut aika vaihtaa. Kattokaa. Täältä näkee hyvin. Kannattaa muistaa, että se on myöskin se, mitä itse hengittää sillä autossa, mikä tästä tulee läpi. Joskus on tullut vaihtua 2 kertaa vuodessakin. No tässä on sitten nuoli, että kumpaanko suuntaan ilma menee. Tulee täältä eestä taaksepäin, koska se on menossa tuonne kabiiniin. No koitetaan vähän huokoutua tämän paikalle. Eihän tämä on nyt lähelläkään siellä, missä pitäisi. Kyllä tähän tarvitsee 2 kättä. No niin, katsotaan tämmöisen lampun kanssa. Joo, se on ihan vinoissa. Pitäisi mennä niinku... Tuosta ja... No niin, nyt se meni ihan nätistä, kun se löytyi sen kohan. Tuossa oli alareuna. Se piti pujottaa tuonne ensin alas ja sitten siitä keikauttaa tuonne kielekkeen yli. Ja sitten tuonne reunassa oli semmoiset kielekkeet, jotka jäi tuohon suodattimen päähän. Se tarttuu siihen. Sekin on vaihdettu. Mehän tarvitaan nyt, että mennään öljyroppu paikalleen ja öljyä. No näin me tarvitaan ylimääräiset pois tästä ensinnäkin. Tämä pitäisi laittaa vielä paikalleen kanssa. No niin. Sitten uusi tiivistäjä öljyroppaa. Tästähän me huikitaan tuonne auton alle. Katsotaan mitä siellä näkyy. Te olette vähän ketterämpiä, te olette ennen mua. No niin. Me lähdään kamiseen. Tähän vielä tippas. Annetaanpa tippasta vähän aikaa. Ei me jakseta pitempään ottaa.
meillä olisi hyvä mahdollisuus tökkästä öljyastiaa tästä huitasta, kun samalla kun kiristetään. Mutta siirretään noita vähän kauemmas. Se on aika naks momentissa nyt. Aika lailla. Lamppu voi tulla mukaan. Jahas. Nyt on tunkki pois ja ylimääräiset siltäkin pois. Tämä menee tänne roskiin ja tuo menee öljyjen kanssa. No niin, terve taas pajalle. Tässä sen verran tuli perehtyä tähän asiaan, että totesin, että nämä tulpat on tässä autossa niin todella alhaalla. Otetaan teidät tuonne lähinäkymät teiltä, niin te voitte raportoida. Niin. Jos mä saan teidät tänne alas. Niin, täällä on ensimmäinen tulppa. Ja tuonne suuntaan jatkuu. Ja katsotaan täältä ylhäältä käsin. Se on suurin piirtein 45 senttiä tuonne alas. Ja siinä ei ihan pikku kädekötösi yltä. Niin totesin, että tämmöinen työkalu voisi olla ihan hyvä tässä, vaikka jonkun verran luottuvuutta on itsellekin kertynyt. Sitten laitetaan täyttötouhuihin. Meillähän on tässä myös semmoinen juttu, että meidän pitäisi vaihtaa tulupat, mutta en ole ihan varma, että aletaanko me siihen hommaan tänään. Meillä on tässä klassinen tilanne, että meillä täyspönttö ja sitten tuo kaadettava pinta on alempana, mutta se onnistuu parhaiten, kun laittaa pöntön näin päin ja sitten varovasti kallistelee, mutta tietysti jos tässä olisi oikein tarkka, niin ottaisi raattiin käyttöön. Tai siis jos ei olisi tarkka. No niin, eiköhän me tää ole demonstruutu. Otetaan raattiin. No niin paljon helpompaa. Tällä lailla. Tällainen ajatus tuli kyllä, että pitäisiköhän mun vielä tarkistaa se täyttömäärä. Pysyvä ei tieltä eksy. Niin poispäin. No niin. Painot, täyttömäärä. Vaihtomäärä öljysortin mukaan luettuna 5 litraa, kyllä.
muistin oikein. Tässä vaiheessa voi miettiä, että tulihan se öljyn roku paikalla, että ei ole vasta kuin vähän yli puolet mennyt. Kuten huomaatte, niin mulla on öljytikku ylhäällä, niin jos tämä täyttöputki sattuisi menemään ihan täyteen, niin tuolta pääsee ilma pois, ettei tule ilmalukkoa sinne, niin eikä sitä heti tule tuosta reunan yli. Tämä on ihan referenssi, ennen kuin moottori edes pyöritettykään, että onko siellä sen näköisesti öljyä, kun suurin piirtein pitäisi. Joo, näyttäisi ihan hyvältä. Sitten ne tulpat. Kuvittelenko mä vaan, onko ne tulpat? Oliko se tässä nyt sitten nosturihommia? No nimittäin tähän vielä tulppia itse on vaihtanut, että saattaa olla, että se on niin sanotusti alapuolelta kovasti se homma. Tuossahan on lupaavan näköistä. Onko siinä sytytyspuola tuossa? Tuonne menee ilmaa ja ei, kuvittele. Tuossa se on tuossa. Joo, tämä vaatii ehkä vähän perehtymistä. Me nyt taidetaan jättää se tältä kertaa toiseen satsiin. Me voitais ottaa auto ulos ja jäteöljy talteen. Samalla kun me käytetään vähän tota moottoria, niin me katsotaan mitä se sanoo öljyn määräksi.
Alkaapa te siinä. Jaas, avaimen olisi hyvä olla tässä hommassa. We'll be right back.
Hyvä homma. Mä olin tämmönen tällä kertaa. Ei aina mitään mielenkiintoista. Välillä ihan vaan perushommia. Palaamme taas, kun keksitään jotakin muuta tekemistä.